vaihdettiin akkuja. Ja edelleen täällä on nää mun hienot puhelinasentaja laulaa. Puhelinlangat laulaa. Pistetään laulamaan tää laite. Nyt se nimittäin laulaa. Katsokaa. Noin. Nyt se saatanan paska laulaa. Ja nyt ladataan nää akut tässä täyteen. Katsotaas menisikö se kiinni. Menes kiinni. No, sammu. Mikset sä sammu? Powervare 5125 sammu saatana. Miksei tää sammu? Haluuks tää nyt sitten vittu lähteä käyntiin? Ei se nyt suostu tekemään mitään. Antaa sen nyt latailla siinä. Mistäs me nyt? Haloo, missä olet, mittarini? Haloo, mihin menit, mittarini? Mihin sä muuten vittu oikeesti menit? Tässä on muuten huippukuva tässä Lumias oikeesti, joo. Mä en tiedä. Missä olet, mittarini, perkele? Mihinköhän se muuten vittu ihan oikeesti nyt jäi? Mitäs tää on mahdollista, saatana? Onks se nyt sittenkin täällä vielä? Tuolahan on... Haloo, mittarini! Tule tänne! Noi pitäis kaikki yrittää elvytellä nää akut. 1, 2, 3, 4, 5 tollasta isoo. Niitä on vielä jossain lisää, kun tietäis missä. Ei vaan tee hyvää, kun ne on tossa killumassa. Siin on lisää. 1, 2, 3, 4, 5. Haloo! Katsotaas. Katsotaas tänne. Otetaas tuosta AC. AC. Työnnetään tonne yksi ja työnnetään tuonne yksi. Näyttäisi olevan ihan 239. Katsotaas muuten. Kyllä se jaksaa pitää. Nyt vaan lataillaan akut kuulkaas täyteen, niin siinä meillä on upsi. Sen verran. No joo, sanotaan nyt sille vitun upsiasentajalle, mikä on joskus asennellut, niin mä nyt vaan lataan täyteen nää tällä. Ja tähän mä laitan vähän jämerämmät. Tänne nimittäin tulee kuormaa, että mä menisin laittaa sen nelisen PC:tä tähän perään. Eihän ne koko aikaa siinä perässä oo, saatana. Tää pitää muuten aika huminaa, tätä ei voi jättää tänne. Vai onko se nyt vaan kun se latailee? Ei se nyt tässä kohtaa pitäisi juurikaan lämmetä, kun... Tässä vaan, saatana, nyt latailaan näitä akkuja. Mutta kuulkaas, nyt alkaa kuulkaas pyykin pesu. Pyykin pesu alkaa kyllä nyt kohta. Mulla ei ole vaatteita. Te ette halua nähdä minua.